Me ollaan 4. kesää pukeutuneina. Joo. Mutta niin sitä ennenhän me oltiin sitten, kun oli näitä kahvikeittoa ja touhussa mukana. Asiakas tulee sisään, niin hän astuu teatterin maailmaan jo aulassa. Mä tein semmoisen ihan pikaisen kokeen, että mä tulin tänne 1:30. Ruuhasin sitten vähän nypin kukkia ja tein tämmöistä. Ja kun ihmisiä rupesi tulemaan, niin osa oli aivan ihastuneita jo ja päivää ja jokaisen sanoin tervetuloa. Ja sitten ne ehkä vähän katsoi mun vaatetta, että kyllä ehkä mä en oo niinku joku vieras. Sen jälkeen kun pukeuduttiin myös me henkilökunta täällä aulan puolella, niin se on selkiinnyttänyt paljon sitä, että kun joku kysyt, missä täällä on vessat tai missä täällä on sitä tai tätä, tietää ihan takulla, että me ollaan henkilökuntaa. Miten te niin muuten olette tänne päätynyt siis? Se on oikeastaan oma hieno tarina. On iloisista sadepisaroista. Mä näin sen lehteessä ilmoituksen ja mä ihmettelin, että mikä voi olla Joensuussa tollainen teatteri. Ja mä soitin ja varasin liput ja sitten me tultiin ja ihmeteltiin jo tuota pientä tietä, että eikö tää ikinä lupo ja mihinkä tää nyt menee, että ei täällä enää voi olla mitään. Ja sitten seuraavaksi mentiin sisälle. Yksi Samuli istui myymässä lippuja frakissa. Pysähdyin siihen, sitten kaikki hämmästyi noi seinät. Aivan upeita seiniä. Aivan mahtavat. Joka 4 senttimetrin niin oli jotakin katsottavaa ja erikoista. Jussi tuuppasi mut sisälle, että mene sisälle siitä oven seisomasta. Katsottiin, että aivan mielettömän hieno esitys. Ja sitten täällä näyttelijät seisoo ulkona tässä ja vielä sanoo kaikille katsojille näkemiin. Ja sitten mä ajattelin, että mä kysyn, että ketä te oikein olette ja mikä paikka tämä oikein on. Niin sain hyvän selityksen siitä. Ja sen jälkeen on. Sitten me tultiin uudelleen. Tultiinko me sinä syksynä? Syksynä. Tästä sitä saa aasinsilta, että kun Samuli oli frakki päällä, ja joitakin vuosia myöhemmin minä olen frakki päällä täällä. Niin. Joka kerta lähdetään hyvällä mielellä. Esitys on ohi. Se palaute on niin mukava.